koira kalastaa. Aavehommat ja... Ahvin hommat ja... Totta, minkälaisella... Se ahve. Sehän tuo pikkusen näpsii tuossa. Vahven homma. Tietä ihan tota. Luokaa ahventa tulla. Sieltä tullua. Ei pysy sieltä heti. Ei, yksi, no ei pysynyt sekkä, vieläkö kolmas tarttu nyt. Kyllä siellä niinku kavereita riittää, että jos ei yksi pysy, niin mun mielestä tämä takaisin kun on ollut niin pieni. Ei yksi pysy, niin kyllä sitä kavereita löytyy. Koko ajan napsi. Sieltä tuli ihan mukava. Ne seuraa nämä ahvenet. Sinällä on hätte. Mutta ahven on purulla, voi sanoa. Siellä onhan siellä. Pienempi kaveri. Siellä. Sieltä tuli ihan hyvän kokoinen pöllykkä. Hyvän kokoinen pöllykkä. Oikein pöllykkä tää tullaa. Joo, se aina kun tipahtaa, niin kohta on pöllykkä kiinni. Siinä koetti tuos nyt on hyvä, ei pysynyt tuo. Siitä taas altat. No ne on tuossa varmaan venne allakki. Otetaan tuosta niin. Eiköhän niitä pöllyköitä ole siinäkin. Ne on seurannut tuohon niin. Näennäköisesti. Siellä oli. Yleensä kun niitä tullaan monta aina perässä, kun yhden suotin niitä löytyy tuosta venneelta suoraan.
oli. Napsi, napsi, napsi. Hyvä, hyvä, hyvä. Loistavaa. Loistavaa. Koko ajan napsi. Ai. On hymmeä. Jaha, sieltä lähti jiki irti sieltä. Eihän siinä muuta kuin... Mulla kävi nyt semmonen moka, että mulla unohtui taas astia, minun kala-astia. Tänne männe tuossakin. Minä en nyt sitä vereistä, kun... Tässä vaiheessa minä en ruppe näitä vereistelemään, kun... Siellä näkyy tuommoista pikkukalloa syönyt, taitaa olla pikkuahma. Mitä ne syöpi tosiaan. Niin. Minä en nyt ruppe niitä kyllä vereistelemään, että minä keskityn nyt tähän kalastamiseen. Minä vedän niskat nurin vaan aina ja nyt minä kyllä koitan tätä mustoa sairaa, kun tämä on ollut aina se viime vuonnakin tämä musta sairaa oli aikaa kovaa. 5 senttiä, että mitä se tähän sanoo? Mitäpä se ahven sanoo, kun 5 sentin musta saa? Tai musta kulta. Tarkennettuna. Ja minä tiedän, että... Joo, se kalanliha on parempi kuin se verehtäis nyt, mutta... Nyt vedetään ahventa. Ahventa tässä, niin ei myö... Tässä ruveta nyt perestelemään mitään. Kyllä se heti napsii siltä kyllä 5 sentin saadaan, että... Oi, kylläpä tuntuu. Vielä on kuule. Kyllä tuntuu. Hyvin. No piru vie kuule ahve. Ei jäänyt kun tuommonen... Nyt koetettepa huvikseni. Tuossa pikkunen palanen tuosta jäljelle, niin koetettepa tuolla. Olisiko niin hullu homma, että... Olisiko niin hullu tuo ahve, että ottais tuohon. Ottaa se! Ottaa! Oi hyvää päivää! Kahtokkee! Se ottaa tähän pelkkä kahtokkee ihmiset! Ei hyvää päivää! Ja syvälle pirulle, mitä kun mä en oo sua irti? Mites sä kahtokkee? Tästä sairasta on tommonen pikkunen palanen tuossa. Pikkusen tätä pietäjä vielä. Se ei pyrstö oo. Ei kun napsi. Uskomatonta. Pitäisikö tuota kohta koettaa pelkällä koululla? Otta se heti. Otta. On kyllä hurjala. Oi, kyllä hurjala syödellä tämä ahventua. Oi. Ei mukavan kokoinen piruku ei pysynyt. No, eiköhän sitä kavereita löydy. Ei tarvi kun laittaa pikkunen palaa saarasta, niin ottaa. Tässä voi olla hyvän kokoista kuule seassa sitten. Voi olla niitä kunnon körmiä. Sairaanpalainen pois. No kaasin pelkällä mikrojikin pieni. Ottako tähän pelkkään pieni? Tähän.
Pelkälä mikrojeki vielä hullua kalo. Ei hyvää. On tämä mahdotonta. On tämä mahdotonta meininkiä, ei voi muuta sanoa. Nyt tullaan pelkälä mikrojeki vielä. Mutta se kimauttaa jo tästä sen verran. Kato, hakkava tuo ahven nyt kaikkein liikkuvat. Ihan kaikkein liikkuvat. Koko ajan hakkoo tähän piää. Pelkkän tota mikrojikin piää. Joo. Nyt ollaan ihmiset semmosella syönyt, että mikrojikipiä. No pistettähän nyt siihen ottaa ärsykettä. Niin. Pistettää se musta saara. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kahtokaa. Ei hyvää päivää. Siinä on ihmiset, kuule, niin viimeis katoin niin 14,2 kiloa. Oli ja sen jälkeen on tullut jonkun verran vielä risse, niin siinä on lähemmäs 15 kiloa ahventa. Aivan järkyttävää syönti. Huhhuh. Nyt minä saan yksi. On se kyllä järkyttävä sitten, kun isän kanssa soattiin kahdestaan se 12 kiloa ja yksi tuli nyt 15 kiloa lähemmäs. Ei paljon, vaan menee pikka jos 15 kiloa. Pienen 14,5 vähintään. Tämmönen syönti. Ja vähän kaikki toimi. Pelkkä koukukki toimi välillä. Mutta hohoja. Olipahan taas ahvenreissu. Mutta lopetellaan näihin hienoihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tää. VK Store.fi